Nyt saavuttiin tänne teippauksen mekkaa. Kutset pinnussi head corneriin ja meillä on tosiaan auto pikkuhiljaa teippaus kunnossa ja käydään suunnittelemaan noin grafiita siellä. Oletteko te tekemässä niinku inventaarioa täällä? Mikäs jätkä sä oot? Sua harvemmin näkee meidän videoilla, niin kerros vähän kuka sä oot. Mä oon setämies. Setämies. Onko setämiehellä nimeä? Joo, on. Toni. No, Toni, eli sä oot tuotana niin kuutsepiin se toinen omistajista ilmeisesti. Kyllä, juu. No sä pakkailet täällä. Päivät pitkä. Mitäs teillä nyt eniten menee täällä? Lamppukalvoa näköjään on siinä. Itse asiassa ikkunat on menossa kalvoa täällä ja yliteippiä kyllä menee. Onko lisääntynyt nuo yliteippaukset tässä viime vuosien aikana? On, ihan selkeästi. Eli meidän markkinoinnilla on niin kuin valtava merkitys tässä. On. Ja nimenomaan juuri driftiporukassa. Sieltä se tulee. Kyllä. Mites tää vuosi on mennyt tuloksellisesti? Onko ollut kauppa toivottua? Joo, vielä on saanut leivän päälle voita ja juustoa. Entä meetpursti? No mä en ole meetpursti, että juustoja voi riittää. Votkinssi. Mikä? Votkinskinkku, niin, palvikinkku. En osaa sanoa tohon. Maistas kuule, Prismasta saa Votkinsin palvikinkkua, niin se on ahas törkeen hyvää. Votkins? Votkins. No, eli semmosessa niinku keltaisessa paketissa ja niin palvikinkku, Votkins. No niin. Prismasta. Okei. Okay. No minäpä laitan kuule ihan varmasti ostoslistaa sellaista. Terve! Päin. Joko vedetään? Vedetään nyt ensin tuon. Nuo käyntiin. Mitäs sä niin teet tästä tällä hetkellä? Tuommosia Topperamin mainosteita. Ne on vaan testi. Nyt ne on väreitä testaa. Nyt ne on tuolla prosessissa. Kohta ne alkaa tulosta. Mitäs kaikkea tässä huoneessa tapahtuu? Mitä taikoja? Mitä koneita täällä on? No kaikki mitä lähtee täältä ulos. Mikä vaatii leikkuuta tai laminointia tai tulosta. Kaikki tapahtuu loppujen lopuksi tässä huoneessa. Tää tulosti ja leikkuri vai onks tää niinku... Se on pelkkä tulos. Ja sit on leikkuri erikseen. Se on tuo musta kapistus. Okei. Tuollainen perus. No mikäs tää on sitten? Se on laminointi, kun sillä laitetaan kirkas kalvo tulosteen suojaksi. Teet graafiset suunnittelut ja sit sä laitat sen tonne ohjelmaan ja sitten se tulee tästä tulostukseen ja sitten se menee tuohon leikkuukseen, vai meneekö se tuohon laminointiin, miten missä järjestyksessä se menee? Ensin se menee tuonne laatikkoon kuivumaan ja sitten se laminoidaan tällä koneella. Ja sitten se leikataan tuolla leikkurilla, tuote vietään tuonne pöydälle ja nypitään, jos on tarvetta. Laitetaan siirtokalvo. Siirtokalvonkin voi laittaa tällä koneella tai sitten pöydä. Pojat asentaa tai sitten mestari. Jos mestari itse haluaa. Piippumestari antoi poikien asento. Onko muuten tommosia mopoihin ja kanameihin ja näihin mönkien, traktorimönkien, onko niihin kelkka? Tai niin, onko niihin tarsaa? Niihinkin saa paljon esille. Paljon sellainen maksaa suunnilleen? No kyllä, jos joku neliovisen RZR:ää haluaa tehdä, niin kun asennettuna varmaan menee lähemmäs 1,5 tonnia. No kelkkasarja on 600 ja jos haluaa itse asentaa ja asennettuna 900-1,000 tonnia. Niin. Se on niinku käytännössä räätälöity. Ei mitään, annetaan näyttää tulostunut, kun päästään tuohon. Nyt se Silvian kimppuu. Kyllä. Eroita pääsen väistelemään. Sieltä tuli toinen. Tää näyttää ihan yhtä asialliselta kuin Tonikin. Täällä kun on noin kovat työntekijäpulla, että joutuu toimia itse tekemään niitä leikkuja. Heti ja videolla. Niin. Päivä teipparina. Joo. Anssi A. Oja. Kato, sieltä tulee lisää ammattilaisia. Mikä väri? Ei, perkele. Nyt on Moneymaker väri. Toi muuten on hieno väri. On hieno väri. Kyllä. Mä en tiedä, onks tää niinku joka päivästä, että täällä on toimitusjohtajat ja aputoimitusjohtajat ja koko hallitus, puheenjohtajat töissä. No, ei mulla ole puhelin. Vai sattuuks vaan kun meikäläinen on tän tullut esittää, että te ette oikeesti töitä tää? No, ei näitä puhut ääneen. Hei kuule, Pindriftimies kuvas meille siitä videopätkä. Sen rullan, kun sä oot myytyy nyt tän illan aikana, niin pääset 100 provikoille. Tiiäks mitä? No, se on taas 100 lisää sponssirahaa Pindriftille. Mä julkaisen tän joskus vuoden päästä. siksi mä nyt tämmösen porkkana heitinkin. Täytyy ottaa vähän instaa sitten. Eli Instasta löytyy ehkä vähän ajankohtaisemmat päivitykset Pindriftille, koska nämä YouTube-videot menee meikäläisen edittipöydällä aina tonne niinku. Mä otan tosta Instagramin. Pieni hetki. Eli Anssi toi tähän tämmösen rulla ja tänään on joku tämmönen super
Super, mä osaan sanoa semmoista sanaa kuin Super Monday. Elikkä tää on tämmönen Uber-väri, tämmönen, onks se niinku luumun violetti tommonen. Niin Anssi sanoi, että jos meikäläinen saa myytyä tän tota noin, niin rullan, elikkä täällä teippaa yhden auton, ja tää maksaa vähän reilu tonnin tuolla nettikaupassa. Niin jos mä saan myytyä tän Instan välityksellä 700. Me täällä suunnitellaan teippejä ja nyt ois tämmönen rulla tässä. Katsotaan, mitkä Nikosto on. Tää on ihan uusinta pettisarjaa, kellään ei oo Suomesta. Ei säätyy. Ketään kiinnosta. Sen laittakaa lisätietoa, jos te oikeesti haluatte auton tän väriseksi. Niin tää on makea väri. Tää on niinku just... Tää on itseasiassa... Tää on, upea. Tää on just upea. Tullut. Ja tässä on hieno väri. Tässä on Finriftin Nikon sormenjäljet. On. Mistä se rulla? Missä se juttu näkyy? Kuka se? Mihkä se tulee? Mistä voi käydä ostaa rulla? Sinähän sä tiedät. Varmaan jostain kuutset paikassa. Varmaan teidän verkkokaupassa. Ollaan tämmösiä raskaantua raatajia Nikon kanssa, niin mitä te olette mieltä, että mä pistän semmoisen ehdon, että jos Niko ostaa sukset itelleen, niin me teipataan ne sen autot sinne messuille. No, en oo ostamassa. Hiihtosukset, kato. Ei tarvii! Tätä tää on just. Yritän nyt näitten kanssa tehdä jotain. Kukaan ei haluu niinku urheilla nykymaailmassa. Ei sulla ole rekki päällä. Te pojat ette kuitenkaan lähde Amerikkaan, niin älkää päätä. Lähetään Amerikkaan. Eli näitä niin kuin nostetaan vähän yli. Ai, näkyvyyttä nostetaan sieltä. Ja sitten tuohon niin kuin rikotaan. Joo, Monster Energy. Onko ollut mitään hommia? Ei sitä viime kerrosta. No siitä ei vissiin hirveän pitkä Johan, aika. Johan se on yksi viikon parisuunnit taas pilalla. Kellä? Sepillä? Sä oot käynyt viikon jo seurustelemaan joku kanssa. Joo. No se meni heti kättelys. Lähtisikö Tinderi sponssaamaan meitä? Hashtag Sepi hoitaa Tinderi. Sponsored by Tinder. Missäs maassa muuten toi Tinderin tukikohta on? En mä tiedä, pitää kattoo. Tänkin paskan se varmaan laittaa tonne nettiin. Ihan varmasti laittaa. Siinä taas ensi vuonna ihmetellään sitten, että jaa, mites totta, onko Tinderi ladattu? Sinkkunaiset varatutki käynni. Ensi kesän taas mennä. Toi oli kyllä aika komea kommentti. Oli. Sinkku, naiset ja varatut hikäyvät. Niinhän me mentiin viime kesäkin. No, näillä samoilla ohjeilla ja opeilla. Anteeksi kaikki miehet. Et sä pyydä kuitoskaan anteeksi. Nythän täällä on koko seurakunta paikalla. Mitä sitten tehdä? Lähtääkö hiihtämään? Syömään. Se on jännä, miten väki lisääntyy vaan loppua kohden. No, lähetään parhaat bileet. Aika hyvä väri. Kato! Terminaattori. Onks hyvä? Kato nyt mitä mä oon tainnut aikaiseksi. Sinäkö sen oot teipä? Olen. Sami. Ihan itse. Latekin auttoi vähän. Eihän. Joo. Siellä on joku ammattiproteippari. Oho! Aika makee. Ei nyt tehitty enempää teippaa, niin vielä tälleen sen sinne messuun. Kulma paikka. Oletko tyytyväinen tuotokseen? Kyllä siitä on ihan hyvä. Mikäs tässä on haasteellisin tämmöisessä kokoisen teipin asetuksessa? Siis ihan teippaus. Ja sitten graafikko. Täällä on enemmänkin teipä. Ja mä teippaan tämmöset hiluksi. Tää on tämmönen isompi hiluksi. Rammi.
se on. Mä olin tuossa vaan ohikulkumatkalla. Mä oon Jurenin Markku. Ja niin kuin huomaa, niin mä en tee tuosta työkseen. Teippari pro. En mä oo teippari ollenkaan. Hyvä. Sun tanssi tänne sitten nakitti tätä koulua. Joo, kai täällä vähän on tota muutakin tekemistä, niin täytyyhän nyt miestä mäessä. Meillä niitä mäkiä ei sitten riittää. se on niinku rajoitettu tarjous. Ai joo. Minkälaista tehdä teitä toi Semin kanssa? Sä varmaan tiedät ihan sen itsekin. Oikeastaan ei muutu siis se, mitään. Niin kato, kun se on ihan sama mitä Tuomas tekee, niin se on se sama häsli. Anteeksi, Sepi. Sepi mitä se tekee, niin se häslää aina. Aina sen perään saa kattoo ja Tuomaksen jäljet sen saa siivota. Se on niinku ihan pahoin. Se on niinku kirjaimellisesti siivota Tuomaksen jälkeen. Kyllä. Mä juuri näin. Mut sit kaikkee tottuu. Aikansa tekee. Ja mä myönnän, että välillä kun pitäis mennä etanan vauhtia, niin meikä menee tiikerin vauhtia. Se on muuten aika hieno väri. Tuli aika niinku... Pitäis käydä kattoo. Mä en nähnyt muuta kuin niinku vedoksi. No, aika hyvä. Ainakin erottuu kyllä toi auto. On sellainen väri. Pitäis katsoa, mitä toi Jenna toi tekee. Onko se niinku tähän kirjan pitää vai mikä se? Onko se niinku toimistosihteen? Mikä Jenna on? Mikäs sä oot täällä? Minä. Niin. Joka paikka höylä. Mikä on muijan rooli? Muijan rooli on koittaa pitää talous kasassa. No pysyykö se? Pysyy. Helposti. Sä lähet karkuun. Mä lähden katoa niin. Pojan treenit alkaa, niin pitää lähteä viemään se harrastus. Nää on just tällaista. Kato, työt mukaan vaan. Niin. Voi jatkaa kotoa. Joo, hei. Hei. Kerro sä vähän tosta projektista, että kuka tuolla teippaa tällä hetkellä. Miten sä sait sen suostuteltu tällä? No nää on mun kouluttamat jätkät, niin kyllähän ne tulee teippaa, kun ne tietää, että saa teipata laadukkaiden jätkien kanssa ja laadukkailla materiaaleilla. Nää aikatauluthan nyt on aina nikomaiset ollut, että eihän näihin nyt ole mitään muutosta tullut vuosien varrella. Ollaan totuttu tekemään tämmöisellä aikataululla ja sitten silleen toimitaan. Et meidän tuotanto toimii ripeästi ja miehet toimii ripeästi ja valmista tulee niin kuin näet, että kohtahan se on jo sutimassa tossa. Ei tässä nyt enää montaa tuntia mene, kun on hommat valmiina. Siis mukavahan se on ammattimiesten tekemille pohjille teipata, että hyvää pintaa ja Mutta eikö se meni, että teippi peittää virheet? No, kunnon teippi peittää sen, minkä maalarin pohjat heittää. Tähän on totuttu kyllä matkan varrella. Että kyllä nämä nykyteipit on ihmeellisiä. Mutta siis kyllä ne on yleistynyt ja ihmiset on alkanut uskoa noihin teippeihin. Ja mekin ollaan nyt 10 vuotta siis oltu kumminkin Suomessa ja meidän kamoilla ja meidän systeemeillä niin on niin kuin tullut sitä uskottavuutta siihen, että Suomessa on vaativat olosuhteet ja täällä on kylmää ja kuumaa ja hiekkaa ja soraa ja kaiken näköistä, mitä välttämättä ei ole ihan samalla lailla ulkomailla. Et on se vene tai auto nyt siis kyseessä, niin täällä on erikoiset olosuhteet joka laitteelle. Ja täällä pitää olla omat kamansa ja ne kamat pitää olla tutkittuja ja testattuja tänne Skandin vaativiin olosuhteisiin. Et kyllä näihin on uskoa ihmisillä tullut, näitä tehdään entistä enemmän koko ajan. Paljon tämän koko luokan veneen teippaus maksaa, jos ajattelee tuollainen niinku puoli venettä tai mitä tämmöisestä yleensä meneekään. Joo, yleensähän nyt teipataan tämä alue. Niin. Tämä on se yleisin alue, mikä niinku normaalisti veneissä teipataan, mitä paljon tehdään, niin se on alle 1000 euroa asennettuna. Et se ei ole kallista ja sitten uusitaan vähän näitä tekstejä niihin ja näin saa freesattua tonnin luokkaa. Sillä saa tosi paljon freesattua semmoista niinku vanhaa kulunut. Nämähän usein just sen UV:n ja muun vaikutuksesta haalistuu tämä alue. Niin se on se ongelma. Sitten kun se kiillotetaan, se on seuraava kesän taas uudestaan haalistunut, että oikea vaihtoehto on niinku uudelleen maalaus tai sitten sen teippaus. Niin tässä koko luokassa 7-metrinen, niin se on alle 1000 asennettuna ja kaikkinensa. Ja sitten se on taas mintti niin seuraava 10 vuotta. Joo. Ja näitä just talvella kannattaa niin kuin sitten? Talvella kannattaa jo, sitten on vehkeet suoraan valmiina keväälle. Niin
vesille, ettei tarvi sitten, kaikki rupeaa aina kiireessä yleensä, silloin saa sen vision, tai veneet tietysti hommataan silloin. Niin kaikilla on samaa aikaa se sama visio, että hei, nyt täytyisi laittaa se vene kuntoon, että kyllä siinä kannattaa varautua pikkasen aikaisemmin. Että... Eli nyt kun mä teen tämän vuoden päähän tämän videon, niin sitten ensi talvena, niin, niin tuokaa tänne teille. Niin, silloin se olisi just nätisti sitten siinä taas työn alla. Ensi vuoteen valmistaa. Kyllä, kyllä. Homma toinen. Toinen rekka vie ja toinen tuo. Kyllä. Tein menee teippiin läpi tää sit aika paljon vuoden aikana. Menee sitä, kyllä se on ihan uusitteko tätä varastoa? Joo, meillä on tässä täällä on pikku kaos nyt päällä, kun meidän teette tämmösiä. Joo, meidän varastohoitaja, kun tekee inventaario, niin se purkaa nämä hyllyt aina täällä samalla lailla. Laskeeko ne tuolla? Joo, ettei siinä ole jäänyt mitään vaan mihinkään väliin. Okei, siinä on, tässä on tää sun. Elikkä vanhasta vesijätistä, niin saa ihan asiallisen näkönen tommosella teipeillä. Ei siis, tämähän on ihan viime vuoden malli, mutta siis. Niin, viime vuosisadan malli. Ysi seiska. Elikkä minkä värinen tää oli aikaisemmin? Onks tää valkoinen? Siis se on valko-violetti. Valko-violetti vakiovärityksellään. Ja siis siinähän on, tämähän oli siis ajettu, niin kuin täällä näkyy, nämä on niin kuin vanhoja vaurioita, mitä täällä on ollut alla, että tää oli aika hurjas kunnossa. Mutta nyt ei kiinnity niin kuin niihin. Ei, että just tämmöisellä perussarjalla, mikä tähänkin nyt on tehty, tää mitoitettiin siis, että saatiin tää perussarja tehtyä. Nämähän kaikki olisi voinut laittaa. Vielä tähän oli esimerkiksi yksi pala vielä lisää, mikä nousi tänne ylös, mutta mä tykkäsin jotenkin, että siinä jäätät violettiin sitten tälleen, niin mä jätin tähän näitä yläsoiron. Tähänkin olisi ollut yksi soiro. Mutta siis just ideana se, että tämän olisi voinut maalata, peittää helposti näin, mutta täällä on joka puolella niitä jälkiä alla, ne ei enää näy täältä. Ja täällä on ajettu tosiaan kaksi kesää nyt jo, että se on ja paljon ajettu, että silloin on käyty kyllä ympäri ämpäriä. Se on kestänyt tosi hyvin, että siinä on tehty testejä nyt noissa, että miten se niinkö vesi on kova vastus, että miten se vettä vasten esimerkiksi niin, se teipin liimapinta kestää, koska sehän on tuolla vesirajassakin on niinkö teippiä täällä, mihin se nousee, ne on kestänyt tosi hyvin täällä alhaalla. Eli tämä on nyt ollut testissä, että siis kun myytte ne sarjoja, niin tiedätte mitä meillä on useampi setti niinkö ollut nyt tuossa työn alla, mitä ollaan sitten testattu, ja tämä oli ensimmäinen, ja sitten siitä on seuraava on vielä niinkö parannetun lamilla tehty ja katsottu, mikä siinä on, että tämäkin tosi hyvin on kyllä kestänyt, ja ei ole mitään haallistumisia eikä mitään vaurioita siis tullut, vaikka on vähän kolissutkin, että se on kyllä ollut hyvä ja kestävä ratkaisu. No nyt tietty taas kaikki kiinnostaa, että mitä tällainen maksaa. No tää on siis tämmönen sarja itsessään tehtynä, jos ottaa valmiin, se on noin 450 €. Jos ottaa semmoisen... Siihen asennus sitten lisäksi. Joo, asennus on lisäksi, mutta sitten jos tehdään niinku ihan uniikkina just semmoisen kuin sä haluut, niin sitten pyöritään jossain siinä 650 hujakoilla, ja sitä asennus on tuntitöinä. Meillähän on asentamoita ympäri Suomen, joka kolkossa pikkuhiljaa. Onko se 300 se asennus? Joo, aika lähelle kyllä. Se on sitä luokkaa, että muutama tunti siinä menee. Eli puhutaan niinku tonnin setistä niinku taas suunniteltuna valmiina sitten se on jossain siinä apottiaralla 700 kantturoiset. Ei se nyt kauhean ole. Ja me ollaan paljon näitä tehty just silleen, että vanhoja jetteenä on aika arvoissaan kumminkin. Että niin. Sanotaan, että ostat pikkasen, uusi jetti maksaa 20 000 ja tämmöinen maksaa 2 000 tyyliin, niin sä saat siitä uuden netin näköisen, ja multakin tätä on yritetty useampi kerta ostaa. Joo. Että mä en sanonut vain, että se ei ole myynnissä, että se on käyttökampe, mutta tosi paljon kerää huomioon, että jos on tuollakin oot jossain satamassa ja siinä on 20 000 jettei vieressä, sit tulee tämmöisellä siihen pikku kaksitahti haisee siinä, niin väitän, että kerää enemmän huomioon tämmöinen. Mm. Kyllä. Ja mukava ajaa, sitä joutuu ajaa. Se ei aja itsestään, sitä joutuu ajaa. Ja maksimme nääkin grafiikat suunnitellut. Tässä on mun mielestä meidän yksi parhaimmista innovaatioista. Mikä? Paikkalaastari. Siis tässä lukee paikka, ja tämä on laastari. Tämä on tehty tämmöiselle erikoismateriaalille, missä on niinku paksu lami. Ja usein näissä käytetyissä vesijäteissä ja moottorikelkoissa ja muissa on ongelma se, että tämä kovettuu tämä pintana. Tämäkin on ihan kova, niin se halkeilee ajan kanssa. Ja silloin kun mä hommasin tämän, tämä oli halki tämä penkki, ja mä en kerennyt jaksanut pystynyt sitä vielä uusimaan. Niin perusyrittäjäongelma. Kyllä. Niin sinne menee vesi sisään. Ja sitten kun sä istut siihen, niin sehän tulee sieltä aina ulos, ja sä tiedät, mitä se on inottava. Ja se lähtee repeä enemmän. Niin me innovoitiin erivärisiä tämmöisiä paikkalaastareita, eli nämä on tosi
vahvalla pintamateriaalilla sekä tosi vahvalla liimalla ja se tarttuu muovit, kaikki. Jos sun vaikka kate hajoo jetistä tai moottorikelkasta, niin sä voit lätkästä tämmöisen paikkalaastarin. Näitä on eri värisiä, erittäin helppo asentaa. Ja tässäkin tää on revennyt kokonaan. Täällä on ajettu koko kesä tällä paikaltaan täältä. Se on tonne asti tietysti tässä ajan saatossa kesän jälkeen sitten mennyt. Se on niin kuin koko matka, se oli joku tämmönen. Kun se koko ajan paisuu, niin kuin näin. Niin tää on niin kuin käytännössä kesän ajalta, niin koko kesän toimi ja esti sen, että tää penkki ei ollut märkänä. Et me testailtiin, että miten tää pysyy, kun tässä niin kuin koko ajan ollaan ja mennään ja istutaan ja ährätään kovalla käytöllä. Tää teippi on kumminkin kestänyt sen ja tän idea on vaan paikka, tää on laastari. Nyt kun on talvi, otetaan penkki irti ja verhoillaan se penkki uudestaan sitten, mutta se, että sulla ei ollut persen märkänä sortsien kanssa, tämmöisellä muutaman euron paikkalaastarilla. Tässä ei pysy oikea laastari, tässä tarvitaan kvartsin paikkalaastaria. Ja näitä on eri värisiä, on violettia, vaaleanpunaista, niin ihan kaikki löytyy meidän kaupasta. Tämä on tämän vuoden innovaatio. Sopii muuten driftiikin, kun sä vetelet niitä puskureita systeemeitä. Mä toimitan teille FinDriftin erikoisspesiaalerä paikkalaastareita. Näitä on siis eri kokoisia, semmonen arkki. Olisiko ne sit niinku vihreä, tai tuon saman värin? Joo joo, tehdään tuon samalla jutulla. Kato, meillä on valmis pohja, vedetään suoraan se grafiikka tähän. Niin, tässä, siinä on niinku isompaa ja pienempää tämmöstä, missä tämähän on kiinteä. Eli siinä on tämmönen plussamalli, ja sit on näitä, niitä on eri kokoja, tosi iso, pientä, se on semmonen arkki. Niin sit sä voit sit lätkytellä, kun joku ajaa puskurin rikki. Ja niitä voi sit ostaa teidän verkkokaupasta noin piirreiksi. Joo joo, joo joo, siis se käy niinku harrasteautoihin ja kaikki. Kaikki tietää, että kaikki on aina rikki, niin ne käy joka paikka. Sillä voi tehdä ihan mitä vaan. Tämähän on nyt vähän erilainen tämä auto kuin... Niin. Joo, kyllä sen saa siihen. Tää vahvistaa edelleen mielipiteen, että mä en ikinä rupea teippaa yhtään. Tää on helppoa. Ihan paskaa. Teippaa. Kuuntelen teipparin, ihan paskaa. Eihän se kun teippaa vaan. Ei kun laittaa vaan. Siis tähän oletetun takavalon kulumaan johonkin varmaan tehtävä se sauma sille. Tälleen, että se istuu tuohon korimuun. Saumahan se on pakko tehdä. Ois sen voinut tietenkin yhteenpötköön tulostaa molemmat kyljet ja yrittää teipata sillä lailla. Mitä tapahtui sen jälkeen, kun me painettiin enteriä tuolta? Että... Minähän sitten seuraavana aamuna otin kotona semmoisen projekti, että minä purin kaikki grafiikat siitä automuodosta niin kuin pois ja tarkistin mittakaavat ja tein sitten tulostustiedostot ja siinä on nuo kromijutut kylkeen. Sitten täällä on yksi kylki, takakontti, puskurit, toinen kylki, konepelti, katto. Ja nämä pitää yksitellen kaikki niin kuin mitoittaa siihen auton. No se pohjakuvan mittakaava se on niin 1:10. Kaikki mitakkeet ovat 10 ja tietenkin tarvittavat asennusvarat ja muut huomioida siinä. Eli se vektoritiedosto, mikä silloin haettiin, niin se oli niin kuin valmiiksi sitten? Se on 1:10. Tämä ei tarvitse mittanauhan kanssa kierrellä sitä autoa. Mutta niistä, missä ei ole valmista pohjaa, niin joutuu tekemään sen. Ja tietenkin värisäädöt kaikki haettu. Siis meillä on esiasetuksia, mitä pystyy muokkaamaan täällä esimerkiksi värikäyrää. Joo. Tähän nyt ei tarvinnut silleen, kun meillä on hyvin kohdallaan tuo profiili. Mitä tämä käyttää. Täällä sitten just, että määritetään käytettävän materiaalin leveys. Tässä oli 137 senttiä. Niin eli, se rullan, osa... eli rullan leveys on ollut 137. Kyllä. Ja se on, onko se perusrulla toi 137? Niitä on 137 ja sitten on 152. Konepelti piti tehdä 152, kun se ei mahtunut tuohon. Paljon tässä meni metrejä, teippimetrejä? Niin se on semmoinen 16-17 metriä, mitä tuommoiseen menee, plus kromi. Pyöreästi 20 metriä tavallaan. Mm. Pakettiauto. Sprinterikin, niin siinä meneekö semmoinen 30 metriä? Sprinteri menee suurin piirtein 30-32 metriä. Tällä lyhyen kirkasta kalvoa päälle, joko kiiltävää mattaa, suojaa UV:ltä, kulutukselta. Vähän lisää sen materiaalin ominaisjäykkyyttä ja kestoa muutenkin. Helpompi asentaa. Laminoimatonta tuota teippiä, mikä on nyt. Tuossa niin se on 50 mikronia paksu, muistaakseni se on todella ohut. Kolmasosa auton lakkapinnasta. Tai okay. Maalipinnasta, tehas maalipinnasta. Se on aika vähän. Häijynmuotoinen auto, niin siinä on 30 mikroninen lamipää. Se on todella ohkasta, koska isot muodot, niin paksulla teipillä on aika inhottava tehdä. Onnistuu kyllä, mutta tarvii vielä vähän enempi lämpöpuhallinta ja loppulämpöä. Ja tietenkin nämäkin luonnollisesti lämmitetään 90 asteeseen kaikki venypaikat ja reunat ja muut. Se kuuluu vähän niin kuin asia, että se ei kyllä kestä, jos ei loppulämpöä laita. Riskithän on aina isot näissä. Että tuossakin
jos olisi vaikka eilen tullut joku, no nyt on uusi tulosti, niin tämän kanssa on vähemmän ongelmia, mutta vanha kone oli semmoinen, että siinä oli vähän kaikenlaista. Niin, saatko mennä katteet siihen, että tehdään teippi muutama. Kyllä siinä joissain tapauksissa katteet sulaa kokonaan, jos menee oikein kunnolla. Hmm. Kun pahimmassa tapauksessa tietenkin tulosti voi hajota siitä, että se osuu vaikka materiaaliin tai jotain. Jos siellä on joku rulla silleen, että se vetää sitä materiaalia niin kuin kulkukoira menee silleen. Tai käärmeen kusi. Niin. Sitten kun siinä ottaa se printheadi kiinni, niin se on aina... Jos se ottaa oikein pahasti, niin voi olla, että siinä tonni puolitoista saatana sulaa saman tien. Materiaaliahan tuossa on sitten vähän joka lähtöön kaiken näköistä. Melkein jokaiseen hommaan on omanlaisensa kama, että semmoista yleispätevää ei välttämättä ole. Niin tuosta valitaan sitten materiaali, mihin tulostetaan. Niin. Eli teipit on useimmiten tulosten materiaali valkosta ja sitten siihen lähdetään tulostaa. Eli mikä näistä oli toi, mikä tuohon Silviaan tulee? Se on tuo Graphiprintin GT38SL. Toi tuolla. Se on myöskin nimellä slide and wrap, että se niinku ei vaan niin lujaa kiinni heti. Sitä pystyy niinku asemoimaan, ettei se ole saman tien kiinni siinä niinku julmetusti. Sitten on peruspolymeeri, mitä käytetään mainostardoihin. On kanavatonta kanavallista. Sitten on monomeerit, ihan niin kuin semmoisen messukäyttöön, että niissäkin nyt jonkunlainen kesto on, mutta ne ei ole monivuotisia. Joo. Eli otetaan käyttötarkoituksen mukaan. Niin, jos haluaa lyhyttä käyttöikää, halpaa hintaa, niin sitten monomeeria suoralle pinnalle, ei 3D. Mm. Polymeeri on silleen lievä 2D, joissain tapauksissa vähän 3D-muotoa kestää, mutta sitten täysvalumateriaalit, esimerkiksi mikä tähän autoon tuli, niin se on sitten, jos on muotoa ja tarvii olla mittastabiili. Polymeerit ja monomeerit kutistuu aina. Joo. Että ne on käytännössä se liima-armoilla, että miten ne pysyy siinä. Mutta että taas valu oppii muotonsa. Sitten hopeaa käytetään tulosteisiin jonkun verran. Esimerkiksi hiilikuitujutut saa vähän syvyyttä niihin, kun tehdään hiilikuituteippiä, niin se tulostetaan hopeaan. Joo. Se on heti paljon syvempi, että tuollainen valkoinen, niin se on aika mitään sanomaton niin kuin hiilaripohjana. Joo. Tulostehiilari on siitä hyvä, että kun vertaa näihin tekstuurihiilareihin, niin se on niinku... No periaatteessa siis on semmoisiakin kiiltäviä hiilikuituja, missä on laminointikalvo päällä tai semmoinen joku hartsikerros. Niin jos siihen tulee kiveisku tai reikä, niin aika monessa tapauksessa sinne menee kosteusväliin. Sitten siitä tulee semmoinen sumuun. Niin taas tuloste hiilikuidussa ei ole sitä ongelmaa, koska siinä on suora pinta laminoinnin alla ja se on tulostettu se kuvia. Niin se kestää. Nääkö on niitä, mitä on pussi-ikkunoissa? Juu. Se on sellaista. Siihenkin tietenkin kannattaa jonkunnäköistä laminointia miettiä, jos on pitempi käyttö aika. Kiitoksia tästä esittelystä ja toivottavasti tämä avasi teille, että mitä tämä teippimaailma pitää sisällään, että siitä enterin painalluksesta on aika pitkä matka vielä siihen, että auto on tai mikä tai se lopputuote on valmis. Niin tämmöisiä kaikkia välivaiheita siellä teippauksessa on. Niin on, kyllä. Grafiikkaa me piirrettiin varmaan noin 16 tuntia. Meillä se sanoi, että varmaan parinkymmenen tunnin. 16-20 tuntia meni varmaan kaikkinensa. Joo. Tässä jos miettis OVH-hinnaltaan, niin 60 on veroton tuntihinta grafiikan piirtäminen. Joo. Niin se on 1200 plus alvi. Joo. Pari päivää, pari pitkää päivää aivojen raksutusta ja hiiren painelua ja näppäimistöä ja mietintää. Niin kyllä siihen monenmoista mahtuu siihenkin hommaan. Mm. Kun tulee aina niitä vaiheita, että joku ei sovi silmään ja mietit, että mikä sopisi. Ja mm.
taiteellista työtä on kuitenkin tämäkin. Kyllä. Että siinä ja sitten vaatii siinä sen oman hetken. Kyllä. Kyllä ne tulee kotiakin matkaan sitten aina. Hankala sitä on aina niitä. Mut nyt tässä ripuli on päästetty pyllystä pihalle. Että kyllä ei se vaan. Siis nyt se on puhallettu pihalle ja ollaan kyllä erittäin, ainakin minä olen erittäin tyytyväinen ja toivottavasti on tekijäkin tyytyväinen. Kyllä siitä ihan hyvä tuli. Se oli niinku jännä, mitä se lähti mennä siihen simple kautta cleani raiteelle. Niinku, että siinä rupesi selkeä niinku se visio löytyy siinä aika alkumetreilläkin itse asiassa. Että se oli aika positiivinen juttu. Sitten on näitä tyyppejä, ketkä lähettää niitä juttuja maailmalle pakkaamon puolella. Siellä oli rekkaralli pihalla, kun äijä painoi menemään pakettia pihalle. Juu. Kaksi rekkaa samaan aikaan. Toinen toi ja toinen vei. Oli kummatkin vei. Kummatkin vei. Kyllä. Niitä ei yhdellä rekalla ei mihin. Yhdellä. Kahdella rekalla lähdetään suoraan. No kyllä. Makele on ihan säälittävän kuulolla. Makele leikkaa sieltä autoliikkeessä. Tämmöstä tää on. Sitten kun tulee tuo naamsa tänne vielä, niin ai että. Niin. Joo, mä voisin ottaa ilman pakoputkia. Pyyhiksi tästä vaan laitan. Pyyhin, mä laitan uuden. No, siinä on tuplakerros. Niin. Mä en armunut, vaikka ajoin seinään. Menikö se siihen mielikin? Kai se meni. Aika lähellä. Se voi vähän tuulessa lepattaa, mutta on näyttävän näköinen. Se on näyttävä. Ai niin, se on sellaista. Tässä ei paljon magneetit auta tässä pelissä. Ei hirveän tarvitse. Tuoko muuten lisävaikeutta oikeasti se, että ei... No siis aika paljon. Eikö tää ole semmoista teppiä, mitä pystyy vähän ottaa irti? Joo. Mikä on tämän niin kuin asentajan näkökulmasta niin tämän teipin ominaisuuksia? Tämähän on suhteellisen helppo asentaa, kun se tosiaan ei haukkaa kiinni saman tien ihan älyttömästi, että sitä pystyy tosiaan pikkusen nostelemaan ja muuttamaan paikkaa ja korjaamaan, että tulee rykkyä. Ja... Mutta sitten kun se on paikallaan, niin sitten se on paikallaan. Se liima sitten heräilee vasta vähän myöhemmin. Joo. Niin mä ainakin toivon. Vedetään kireille tää. Niin, vedä sitä keskellä alas suoraan kiinni. No kun ei se oikein. Sitten vedetään. No joo, itse asiassa nyt on ollut tuon pahempi. Vedetään pikku lämmöllä siinä. Tossa on aika paha muoto niin kuin tää dakteeli. On ja sitten kun tuolla on tuonne. Eli 90 asteen kulmatuspuskuri. Vedetään no, suoraan se pohjakin. Älä vää sinne. Ruvetaan tän sivuun. Oh,
Meillä on vielä rattia irti. Ai jaa, no niin. No hyvä, Sami ympäin, kaks Sami ympäin. Tulkaa nyt perkele vetämään. Käännä jo. Sami ympäin. Eikö se oo siinä hyvä? Älkää nyt alas työntekö. Ei se tule. Ei, eteen päin vielä. Sillä et sieltä jää se lippa yli siellä. Joo. Noin. Onks täs käsijärvi? On. On, mut se ei ole hydraali. Oho! Se on muuten hieno. Se on kyllä. Se on muuten hieno. Tää näyttää kyllä livenä niinku hienommalta, mitä sä olit ihan siinä. Niin se vaan taittu toi teippi tonne. Mut joo, huomen on tarkoitus viiä sinne Tampereelle. Muistat sen ne kellon? 17.22. Siis sinne saa viedä niinku aikaisemminkin, mutta niinku 22 on, että menee se kiinni se halli. Niin, se... niin, sitä myös meinasin, että jos tästä ajaa 20 tuntia sinne. Kasit pitää olla melkeinpä siellä. Kasit pitää melkein. Niin se sit niinku on taju siltä. Eikä sitä pääse ikinä eroon. Nyt työpäivä loppui just. Sä oot saanut rauhaas tehdä täällä näin. Joo. Hansi tekee aina tän etupuskurin viimeisenä. Tää on ollut kiva, kun tää on nyt ollut kiinni tässä, niin... Ei ollut ihan vartin toi peltihomma. Niinkä? Eihän siinä tietty juttu. Uskaltaaks katsoa minkälainen on? Onks puen? Joo. Oho! Se on muuten makee. Ei vittu, mikä tää on? Onks tää joku rinteriauto? Me kuvattiin.
Vai mitä, Pesonen? Häh? Uhata. Et honka sen tuntiin. Uho on kova. Lupas lähtee laivalle. Tippaan krome ja mustaks. Eiks tuu hieno? Krome delete. Kyllä. Onks nää yleistyny nää kromen poisto? Krome delete. Onhan nää. Tänäkin joka viikko saa tehdä johon jälkeen. Joskus muistan, kun noita kromilistoja vedettiin käläkälällä, mutta ne ei oikein pysy samalla tavalla. Se on vähän heikko poistaa sitten. Ei, tää on varmaan vähän käytännöllinen. Enää ei yleensäkin kuinka me ottaa siellä. Eli tämä on sitä leikkuu teitä. Joo. Se on vähän eri. Miten se toimii? Haluatko kertoa? No, tää vedettiin tuolta ja se leikkasi sen ja sitten se on leikannut sen. Ehkä saattaa toisella puolella mennä. Ei se mitään. Leikkaan tätä teippiä, ei tuu jälkiä autoa. Mikä se on? Wrapcut Pro, paras leikkuulanka. Tästä näin, kato. Ei tarvitse käyttää veistä. Pyritään aina tekemään asiakkaiden autot mahdollisimman pitkälti käyttämättä veistä. Maalipinnan päällä vaikka sitä on harjoiteltu, mutta aina on mahdollisuus, että jotain sattuisi. Tällä suljetaan se pois, se pienikin mahdollisuus. Ha, se on siinä. Ai sä teet sen noin? Vähän tämmöistä. Varmaan tossa olisi suora. Tähän olisi kyllä voinut joku kova jätkä laittaa tuota läpinäkyvän tonne. Juu. Mutta ne tiesi, että täällä on näin kova jätkä asentamassa, niin tuota, ne jätti sen laittamaan. Tästä jotenkin saa videolta semmoisen kuvan, että Anssi tuli tolleen välitöinä takki päällä sivuhomminne tekee tämmöisen teippuksen. Mut siis eihän se vissiin oo yhtään pieleen. Ei. Tää on vähän hankala, kun se pitäis pysyä toi kohistus tuolta alhaalla kohdalla. Okei. Okay.
Tää muuten puree kovaakin. Sulla on tämmönen spesiaali muotoilu täällä autossa. Tää ei oo ihan niinku silleen niinku simple, että se pysyy painolla. Tää kromipuree kiinni. Ihan paska sitten. Se voi leikata tosta irti. Se pitäis tulla tuotannosta semmosen. Kun ongelma on, kato siinä, kun tää on kaareva joka suuntaan tää. Niin täältä ja sitten kun pitäis se niin, suorassa. Tää on aika hyvin. Onhan se hyvin, kun mä oon ränklännyt. Niin, mutta mä oon pitänyt täällä. Niin. Eihän se nyt voi mennä täältä mihinkään, jos mä pidän sen täältä niinku oikein. Aina. Tää on sama mitä sä sieltä teet, koska mä pidän sitä täällä kohillaan. Varmaan just sen näköinen, kun kuusivuotias ensimmäistä kertaa teippaa, kun moni kattaa. Tää on vähän tää kromi on vähän erilainen. Että ei voi venyttää sinne. Oho! Wow! Ja, oi vitsi! Soitin Markukselle aamulla. Tää laitoin, anteeksi, viesti, että laitoin Markukselle viesti aamulla, että oi niin, sun nimi tarra, että meidän pitää vielä sekin totana, niin tilata. Sitten mä laitoin sen saman tekstin sit samaan aikaan tolle Maksimille, että hei, että se nimi unohtui. Niin. Sitten Markus laittoi, että no ei viitti enää häiritä, että kun me ollaan nyt tässä 3 yötä niin kuin jo häiritty, että kai se pitää jättää pois. Ja. Sitten toi Maksimi vastaa, joo, ne on tehty jo. Aika hyvä. Aika hieno. Mulla oli pakko ottaa takki pois päältä, kun laitoit mulla näin paska hommat. Mennäänkö kohta syömään? Mennään. Hirveen nälkä. No ei kai. Onneksi. Mä heitin sulle tämmösen pikku sivukeikan tähän ennen ruokailulle. Perus. Ihan perus. Hei Anssi, mennään syömään, mutta viittitkö heittää tuohon pääkallon äkkiin ennen? Mä voin kuvata sen. Joo. 2 tuntia myöhemmin. Niko. Tää sun pikku sivukeikka on vähän venähtänyt. Jep. Mut hei, sä voit tarjoa, niin tää korvaa sitten tän. Se on ihan perinteinen. Mä oon tottunut tähän tarjoamiseen tässä elämässä. Joo. No mä tuun sun seuraks. Mitä saa, mitä niistä yleensä saa vastapalveluista? No mä tuun sun seuraks. Sitten never back. Mä olis tämmösen aika itekeikkaan, missä yleensä varataan aikaa. Viikko. Tää on viikon homma. Ja Niko sanoi, että kilopuri teepataan 20. Nyt se on kilopuri. Mitä mieltä sä oot niinku kromin teippaamisesta? Siis ei siinä oo mitään, mutta tämmösen pääkallon kanssa ei oo ihan niinku parasta pysty. Siis jos joku haluu tän kokoisen kromiteipin, tän kokoiseen muotoon ja nissoniin, niin se on vähintään 2 tonnia, että mä rupean sitä tekemään. Mä en oo meinaa mikään halvin. Katoppa tätä. Kukkuu! Ullatuus! No mut onneks ei oo halvin mies kyseessä, niin... Se on homma eikä mitkään. Ei ole homma eikä mitkään. Nämähän on ihan normaali siviiliautossa. On. Ulokkeet. Juu. Sieltä tulee semmonen uloke. Niin, mut kun mä en tiedä, että mitä sieltä tapahtuu, sun nossipullot tyhjenee tonne. Ja... Thank you.
teippari, bro. Kei on ihan itse laittanut. Onne. Onne. Teippari, bro. Mun mielestä olet tosta paras. Mä laittaisin sen siihen. Markuksen pitää vaan mennä istua ja katsoa näkeeksi sen. Sen takia meidän laittaa. En tiedä näetkö hyvin tuosta, mutta ne on nyt messiasemassa. Jaa niin se tuli tuo. Ai niin joku tossa on tuo jutska tossa. Meidän pitää lähteä syömään. Mä lähden kuuelta. Ei käy jollain muulla syödä. Mennään tuolla. Meillä on se tilanne, kun ollaan tässä CCL-hallissa vielä, niin nyt jos me lyödään kärry perään, navigaattori näyttää, että me oltaisiin niinku ysiltä siellä, jotenka niinku se menee aika lähelle sitä 9:30. Että onko se, meneekö siellä niinku automaattisesti ovet kiinni siellä, vai onko se niinku miten tiukka se? No joo, se menee kyllä aika tiukille sitten, että joko aamulla sitten. Se on ehkä järkevämpi sitten huomenna tuua. Mietin tuossa sitä, että me laitetaan niinku pressu tai toi lakana tohon päälle ja mullakin ollut tossa niin saatana muista, en mä ehtinyt sulle aiheesta niinku mitään tota noin, niin se, että mikä olisi semmoinen sopiva kelloaika, mikä siihen ottaisi sitten niinku sen niinku kuski julkaisusysteemi. Mitä? Trafiikan. Joo, siis koko yhdistä. No nyt ei ihan tälle päivää itse ole. Siellä Latellan puolelta laittanut jo aamusta asti kuvia ja videoa, kun messuhalli täyttyy, niin tullaan taas tyylikkäästi vimosana, niin otetaan kaikki huomioon. Kaikki tarpeelliset, niin meidän pitää työntää tuon lakana päälle. Täytyy kokeilla sitä. Olet ollut vitun kova, kun olis kerennyt tänään. No mäkin pääsen huomioon vasta 8. Mä oon varmaan vasta 7 siellä. 7 riittää, koska 7 on se. Ei tarvitse aikaisemmin olla, kun siihen asti on ollut lakana päällä. Ei tätä näytetä ennen 7. Kello 19 sovittiin se, että silloin julkaistaan grafiikkaa ja kuski. Toivottavasti olet ennen sitä. Muuten joutuu laittaa Pesosen niin kuin tarrat siihen. Tai Lehtosen Tuomas. Tai Lehtosen Sepi. Eikö siis Sepi. Rekkamiehet osaa laulaa. Joo, tuli hienoa. Vaan pysähtyy. Onko sisällä jo? Ei oo ihan pysähtyä. Vielä menee. Niin. Hop! Hop! Anna se kampi. Puoli. Se vähän leveni nyt toi auto näköjään. Nyt se näyttää. Ei oo niin leveä kuin Skyline. Ei muuten oo. Saaks Niko laittaa ton perän niin? No nyt kun kysyit, en oikeestaan. Onks vaihtoehtoja? No ei oo, mutta... Miks sä kysyt? Mut se on täältä keuasta kiinni, miksi sitä sit on perästä. Totta. Sitten laitetaan se musiikki. Lasten musiikki. Ja kuka menee sitten alla juo? Siitä koko voi sanoa ihan huono. Sitten kun lasket siihen vielä katon korkeuden, niin ei varmaan. Ei. Niin. No mitäs me nyt sitten? Miksi te ette putsaa vaan yhtä sellaista vittu autohukkua? Kun meillä on kokonaan peittävä sellainen autohukku. Se on hirveen näköinen. Auto paljastetaan tämmöisen lakanan kanssa. No joo. Pitäisikö soittaa Nissan? No vittu hei, Nissaniltahan saa sen ihan niin. Punaisen peitin. Saako? Saa Nissan länsiautosta. Niin. Saa varmaan. Varmaan saa kyllä kysyä. Missä nyt luovutetaan? Se on ihan sama kuin Micra vai Cascade, niin vedetään punainen bussi auton päälle. Autoliikkeet on pullolla. Länsiauto on täys. No se on peittää jo täältä, ei tarvi ottaa. Tiedä haittaako se, että sieltä vähän kyljestä jotain näkyy? No aika helmat näkyy, niin ei oo merkin. Paljonko se peittää sitä kylkeä? Tää perä ei näy ollenkaan. Mitä kylkeä? Mika? Joo. Ei helmat on siltä puolella. Helmat ei haittaa. Helmat on ollut aina vihreä. Helvetin hyvä. Jätetäänkö suoraan siihen?
No, ei saatana. No mitä? No ei peitä. No ei kun tää ei nyt pesosen lykkiä. Ei peitä tarpeeksi. Ei riitä. Ei vittu. Tuntti seis. Ei riitä. Ei sit sä varmaan tilaa Ferrarin lakana. Käykää ostaa. No meillä ei tavallaan ole Ferrari. Niko ja Nikon lakana. Tää mun tehti Findriftin huppari. Hirvasta. Make pitäis olla kuin Stiki. Ai niin mähän oon hoitanut nyt nää pikeepaidat. Muistit hoitaa. Oon muistanut. Siis on ollut tuossa to-do-listalla niin kuin paljon muitakin tänään on ollut. Tällä ei meillä ole mitään pikeepaitoja ollut. Silloin kun mä ajoin tuohon pihaan, niin mä en ole tehnyt ainuttakaan asiaa, mitä tässä mun kalenterissa on ollut, vaan kaikkea muuta, mitä mun ei pitänyt tehdä. Mm-hmm. Elämää tarkkaavaisuus. Siis mun ajatukset niin kuin rupeaa menemään silleen ding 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 ding. Sitten mä rupeaa pelaa pingistä tällä. Mitä sä oot tekemässä? Tiedän, mikä tässä on niinku muuttunut vuosien varrella. No se ehkä se, että mä ite rupean huomaamaan sitä, mitä se on. Totta, itse tutkiskelen. Ja mut sä oot tänään sen tää syönyt. En mä tiedä, pitäisikö pyytää niin, tanssiteippaista mustaksi ja revitää ne mustat teepit pois. Yes. Mitäs siellä tapahtuu? Sä oot taikuri.